Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä olisi tänään taas kokkauspäivät ja ajattelin vähän duunaa ruokaa. Eli toisin sanoen, ensimmäisenä ajatuksena mulla on tässä, kun näette on fläsää oikein kunnolla tossa. Ja sen lisäksi mulla on silakkafileitä. Et muikkuja ei nyt kaupassa ollut, niin täytyy käyttää silakkafileitä. Eli mä teen kalakukkoa tässä niin kuin päiväruuaksi. Ja mä laitan nyt kunnolla sit sinne kalaa ja läskiä, että ei ole mitään kuopiolaista ruikkukukkoa, vaan ihan oikeeta kalakukkoa, niin kuin Kuopiossakin ennen oli, mutta nykyisinhän niissä ei ole oikein makua eikä sisältöä. Mutta tässä nyt uskon, että tulee molempiin. Eli just rupean kohta taikinakuorta duunaa. Ja jälkiruuaksi sitten mä aion tänään tehdä mämmiä. Eli mä teen jälkiruoksi itse ton mämmin, että mä vittin nyt kaupan mämmiä jostain, koska helpostihan ne itsekin tekee. Kermaa otan siitä, pistän sen kuohuksi ja käytän sen mämmin kanssa. Eli tämmösiä ostoksia nyt ja tämmösiä kokkaita. Katsotaan mitä tästä tulee.